Tervetuloa kansalaiset. Tänään me maistetaan jotain makkaramasaronia. Ja sitten tästä massaramakaronista mä oon vähän syönyt ja tästä vähän, mutta tää oli mun mielestä tosi hyvää. Mutta mun pitää myös näyttää teille mun katsojille, että kuinka hyvää tää ruoka on, niin kattokaa. Tää on tällaista jotain. En mä muista, mutta jotain tällaista ruokaa aina. Mut sitten kun tää on hyvää, kun tässä on tätä ketsuppia. Ja sitten sitten kun tuossa on grillimaustetta, niin kyllä se grillimauste kyllä on se kurpitsakakun päällä, että se on kyllä maailman parhain, se kruunaa tän koko jatskin, eikö siis ruuan tästä, mutta sitten makkaramakaroni on niin hyvää ruokaa, varsinkin tomatsoketsuppia tuossa makkaramakaronissa.